mennään eteenpäin ja katsotaan tätä tartuntatautilain rokotuspykälää. Erityisesti nostan sieltä sen pykälän 48, mutta katsotaan mitä muitakin pykäliä siellä on rokotuksiin liittyen. Katsotaan pykäliä 44 ja 54 ja mietitään sitten, että onko vielä jotain selvittämättä, mihin nämä ei vastannut, ja sitten sana on vapaa. Eli lähettäkää niitä kysymyksiä Niina Strömberille @thl.fi tai tekstiviestillä hänen numeroonsa 02 9 5 2 4 8 9 5 9. Niina siellä odottaa kuumeisesti teidän hyviä kysymyksiä. Ja jos me katsotaan nyt sitten tartuntatautilain rokotuspykäliä 44, joka kertoo kansallisesta rokotusohjelmasta, se on olennaisesti ennallaan. Eli rokotteet ja kohderyhmät STM-asetuksessa sanotaan. Rokotteen ottaminen Suomessa on vapaaehtoista ja maksutonta silloin, kun puhutaan kansallisen rokotusohjelman rokotteista. Ja STM on se, joka päättää rokotusohjelman sisällöstä, ja kunta on vastuullinen toteuttamaan nämä kansallisen rokotusohjelman rokotukset. THL:n rooli on sitten taas ohjata tätä toteutusta, seurata rokotusten vaikutuksia, niin hyötyjä kuin haittoja, ja tehdä ehdotuksia rokotusohjelman kehittämisestä. Eli toi on vanhan kertausta oikeastaan. Pykälässä 45 puhutaan muista vapaaehtoisista rokotuksista. Pykälässä 49 puhutaan yleisestä rokotuksesta työterveyshuollossa sekä terveydenhuollon ja sosiaalihuollon toimintayksiköissä. Ja valtioneuvosto on se, joka päättää esimerkiksi näistä pandemiarokotuksista ja antaa rokottamisen julkisen ja yksityisen sote-sektorin tehtäväksi. Nämä on erityistilanteet. Siellä sanotaan myöskin, että kunnan on annettava myös muita rokotteita, joka pitää sisällänsä myöskin matkarokotteet. Toki ne ei kunnan piikkiin mene. Itse rokotteet matkalle lähtien ostaa ne itse, mutta kunnan on annettava tehtävä se itse rokottaminen. Ja työnantajalla on velvoite suojata työntekijää. Ja silloin, kun näin tapahtuu, niin rokotusten ottaminen on osa työaikaa, eli sitä ei tarvitse tehdä omalla ajalla. Pykälässä 46 puhutaan rokotuksista puolustusvoimissa ja rajavartiolaitoksessa. Se on uusi pykälä, koska aikaisemmin STM-päätöksen perusteella STM määräsi, mitä rokotteita puolustusvoimissa annetaan. Ne on nyt lueteltu siellä STM-asetuksessa, ja tälle vuodelle puolustusvoimiin tulevat alokkaat niin saavat TDAP:n, MPR:n, jos ei ole aikaisemmista kahdesta rokotteesta tietoa tai ei ole sairauden antamaa suojaa. Meningokokkirokotukset, influenssarokotukset ja sitten riskiryhmille annetaan TB-rokotukset. Toisin kuin aikaisemmin, jolloin puolustusvoimissa rokottaminen ainakin lain mukaan niin oli pakollista, vaikkakaan käytännössä en tiedä, että kukaan olisi ketäkään pitänyt kiinni ja pakolla rokottanut puolustusvoimissa, niin nykyinen laki sanoo, että rokotteen ottaminen perustuu vapaaehtoisuuteen puolustusvoimissa. Se on siis muutos aikaisempaan. Ja ihan vaan tässä tämmöinen pieni sivujuonne. Näette tuossa graafissa 18-24-vuotiaiden poikien sinisellä ja tyttöjen punaisella, mitään seksuaalineutraalia väriä en tähän keksinyt tähän kuvaan, niin näette, että kun tuolla puolustusvoimissa ryhdyttiin 2012 antamaan tätä jäykkäkoristuskurkkumätärokotetta yhdessä hinkuiskakomponentin kanssa, niin meillä on hinkuiskailmaantuvuus oleellisesti laskenut tuossa ikäryhmässä, ja tämä on vaan niin kuin hyvä osoitus siitä, että rokotteet toimii ja ei pelkästään toimi niiden keskuudessa, joita rokotetaan, vaan myöskin tuossa on laumasuojasta kysymys. Eli tämä on ollut hyvä interventio puolustusvoimiin ja toivomme sen jatkuvan.
No, sitten mennään eteenpäin, katsotaan pykälää 47. Se pysyy ennallaan ja on hyvä muistaa, että sitä ei ole koskaan nykyaikoina käytetty, että rokotteethan 60-luvulla tuli vapaaehtoisuuden piiriin ja sitä pykälää ei sen jälkeen jouduttu käyttämään. Tämä tulisi kysymykseen vain poikkeusolosuhteissa, esimerkiksi silloin, jos meillä olisi tämmöinen bioterrorismi kyseessä, esimerkiksi joku vihollisvaltio päättäisi levittää isoa rokkoa meidän maaperälle, niin silloin voisi olla tilanne, jossa sitten valtiovalta haluaisi käyttää pakkorokottamista, mutta toivottavasti näin ei käy. Ja tässä on paljon epäselvyyttä ollut se, että mitä tämä tarkoittaa. Tämä ei mitenkään liity esimerkiksi siihen, että tuhkarokko on määritetty yleisvaaralliseksi taudiksi. Se on määritelty semmoksi, että se on niin tarttuva ja me voidaan sitten asettaa ihmisiä karanteeniin, jos on tarvis. Mutta että tuhkarokkorokotus ja muutkin kansallisen rokotusohjelman rokotteet niin on ja pysyy vapaaehtoisina. Teidän on hyvä olla tietoisia, että meillähän on useita tämmöisiä kansalaisaloitteita pakkorokottamista vastaan. Tässä esimerkiksi silloin, kun laki tuli voimaan, niin tämmöinen kansalaisaloite.fi-sivustolta löydätte tämmöisen aloitteen, missä sanotaan, että pakko ei kannusta ja järkeä tartuntatautilakiin, ja siellä halutaan pakkorokotukset pois ja tahdonvastaiset karanteenit ja pakkolääkitysvelvoitteet pois ja tiedonsaantioikeudet paremmaksi rokotustilanteessa ja ammattilaisille takaisin velvollisuus ilmoittaa rokotehaitoista. Tämmöisiä kansalaisaloitteita on, että tartuntatautilaki on herättänyt intohimoja. Mutta että on hyvä teidän sitten selventää tämmöiselle huolestuneille kansalaisille, että Suomessa ei ole kansallisen rokotusohjelman pakkoa. Että tämä on tavallaan väärin ymmärrys, mitä näissä kansalaisaloitteissa on. No, sitten mennään näitä pykäliä eteenpäin. Pykälässä 50 puhutaan rokotehankinnoista. Ne on oleellisesti ennallaan. Eli STM päättää, mitä rokotteita Suomen kansalliseen ohjelmaan hankitaan, ja THL on se, joka huolehtii tämän päätöksen toimeenpanosta. Eli THL on se, joka tilaa nämä rokotteet, joita te sitten siellä käytätte päivittäisessä toiminnassa. Pykälässä 51 säädetään rokotusten vaikutusten seuraamisesta ja haittavaikutusten tai niiden epäilyjen selvittämisestä. Ja siellä sanotaan, että THL on seurattava rokotuksessa käytettävien rokotteiden tehoa, vaikuttavuutta ja turvallisuutta sekä ryhdyttävä toimenpiteisiin todetun tai epäilyn rokotteen tai rokotuksen haittavaikutuksen selvittämiseksi. Meille on annettu laajat tiedonhankintaoikeudet silloin, jos on epäily, että joku rokoteerä niin olisi sellainen, josta on enemmän haittoja kuin mitä voi olettaa. Mutta tästä työnjaosta ihan kohta. Pykälässä 52 haittavaikutuksen ilmoittamisesta kerrotaan ja pykälässä 53 rokotteiden ja rokotusten haittavaikutusilmoitusten tallentamisesta. Ja sitten 54 pykälässä kerrotaan asetuksenantovaltuutuksesta. Muistutan taas, osa teistä varmasti on hyvinkin kartalla tästä, mitä tämä rokotusten haittaseuranta pitää sisällänsä, mutta kertaan sen tässä, koska tästä on ollut paljon kysymyksiä ja ehkä väärinymmärryksiäkin. Eli Suomessa rokotusten haittaseuranta koostuu kahdesta peruselementistä. Tämä työnjako on muuttunut, kun tartuntatautilaki tuli voimaan maaliskuussa. Tarkoittaa sitä, että tämä mahdollisen haitan havaitseminen, se on lääkeviranomaisella, mikä Suomessa on Fimea. Ja sitä kutsutaan signaalidetektioksi, eli erilaisia signaaleita. Ihmiset arvelee, että tämä kuumereaktio johtui rokotteesta. Se on signaali, jonka he halutessaan sitten, tai terveyden ammattilainen, niin ilmoittaa Fimealle. Tämmöisen signaalin pohjalta syntyy sitten hypoteesi siitä, että rokote mahdollisesti aiheutti tämän haitan, ja jos on sitten tullut tavallista enemmän tämmöisiä haittailmoituksia tai että kansainvälisestä haittailmoituksesta löytyy joku signaali, niin sitten tätä haittaepäilyä, sen tarkempaa tutkimusta
ja tehdään täällä THL:ssä. Ja silloin me puhutaan hypoteesin testauksesta, jota me pitkälti Suomessa niin tehdään rekisteripohjaisesti. Eli rokotusrekisterin tietoja ja hoitoilmoitusrekisterin tai avohilmorekisterin tietoja yhdistelemällä me voidaan sitten kysyä, että aiheutuiko tämmöinen haittatapahtuma enemmän rokotetuilla kuin rokottamattomilla ja ymmärtää sitä riskisuhdetta ja sitä kautta ymmärtää sitten syy-seuraussuhteita. Eli tällä tavalla tämä tällä hetkellä toimii, ja me ei toimita mitenkään niin kuin yksin, vaan me toimitaan osana kansainvälistä yhteisöä, joka kaikki Fimean kaltaiset kansalliset lääkeviranomaiset raportoi Euroopan lääkeviranomaisille, jotka kerää signaalit, ja jos signaali on enemmän kuin mitä odottaisi, tai että on täysin uudesta signaalista, tai varsinkin jos on vakavasta signaalista kyse, niin sitten terveyden ja hyvinvoinnin laitos tai vastaavat laitokset ulkomailla ryhtyy sitten tutkimaan asiaa tarkemmin. No, mennään eteenpäin. Mitä nyt sitten tartuntatautilain mukaan muuta huomioitavaa nousee esille on tämä, että THL vastaa rokotusohjelman rokotteiden jakelusta julkisen terveydenhuollon lääkejakelukeskuksiin ja sairaala-apteekkeihin. Tällä hetkellä kiireisesti ollaan sinne toimittamassa influenssarokotteita, joita me ollaan maahan saatu jo viidennes tämän kauden tai tilatuista, ja huomenna toivottavasti saadaan se vajaa 1 000 000, että kovasti sieltä autot jo on lähdössä liikenteeseen sairaala-apteekkeihin ja teidän luokse sitten sieltä, koska kunnathan on vastuussa siitä paikallisesta jakelusta, että kun ne on sieltä sinne kuntiin toimitettu, niin sitten te niitä jaatte. Ja kunnat toki voi halutessaan ulkoistaa sitä rokottamista esimerkiksi työterveyshuoltoon. Sen edellytys sitten on se, että kunnalla on sopimus rokottavan tahon kanssa, oli se sitten yksityinen lääkäriasema tai apteekki tai joku muu kolmas toimija. Ja rokotusten toteutumisen seurantavelvollisuus täyttyy ja myöskin se tiedonsiirto täyttyy. Eli jokaisesta annetusta rokotteesta on kirjattu, mikä rokote on annettu, mikä on ollut eränumero. Ja sillä tavalla se tieto sitten siirtyy valtakunnalliseen rokotusrekisteriin. Työterveyshuolto sitten taas vastaa omista rokotuksistaan ja hankkii rokotteet, joita annetaan siihen työhön liittyvien riskien vähentämiseksi silloin, kun ne eivät sisälly kansalliseen rokotusohjelmaan. Ja näistä taas löytyy tuolta meidän verkkosivustoilta työelämän rokotukset. Sieltä löytyy kaikkien erityisammattiryhmien rokotuksista ja myöskin sosiaali- ja terveyshuollon henkilöstön rokotuksista niin tätä tekstiä avattuna tarkemmin. No, sitten tämä tartuntalain pykälä 48, jossa puhutaan siitä rokottamisesta osana potilas- ja työturvallisuutta. Siis, että sosiaali- ja terveydenhuollon toimiyksiköissä ymmärretään, että hoidetaan potilaita, joilla on tartuntatauti, ja toisaalta potilaita, joilla on on sairauden tai sen hoidon johdosta immuunivaje, joka erityisesti altistaa heidät tartuntatautien hengenvaarallisille seurauksille. Tutkimusnäyttö osoittaa, että toimiyksiköiden työntekijät itse on riskissä saada tarttuvia tauteja potilailta, joita he hoitaa. Eli tämä on se työturvallisuus, teidän oma turvallisuutenne, siitä on näyttöä ihan riittävästi. Eli hoitohenkilökunta on saanut hoidettavistaan infektioita. Ja toisaalta sitten myöskin toisinpäin, että työntekijät voi myös itse levittää potilaiden keskuudessa, kuten nyt esimerkiksi influenssaa. Ja meillähän tietysti on käytössä sairaalahygieniset toimenpiteet, kuten henkilökohtaisten suojaamien käyttö, joita me tiedetään, että ne vähentää, mutta ei poista tarttuviin tauteihin liittyvää potilasturvallisuuden vaarantumisen riskiä. Tämä, että me puhutaan nyt sitten rokottamisista, se ei sulje pois sitä, että käsiä pitää pestä tai että pitää yskiä ja aivastaa tuonne käsivarteen, tai että jos niistää, niin heti heittää sitten sen paperin pois eikä laita tänne hihaan, niin kuin äidillä oli tapana aina tehdä.
Nämä on kaikki sitä samaa kokonaisuutta, mikä on osa hyvää potilas- ja työturvallisuutta. On paljon kysytty sitä, että olisiko sille rokottautumiselle vaihtoehtoja. Ja toki siis sairaana ei tulla töihin on hyvä ohje, mutta ei se kokonaan estä infektiosairauksien tarttumista. Sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisilla on usein hyvin korkea työmoraali, että kovin mielellään ei jäädä sinne sängyn pohjalle makaamaan, vaan että viimeisilläkin voimilla aina hivuttaudutaan työhön, varsinkin kun siellä töissä on sitten paljon työtä ja vähän ihmisiä, jolloin niin kuin kannetaan korkeata vastuuta siitä, että työt on hoidettava, oli kunto mikä tahansa. Että me tiedetään tämä jo lähtee pääten. Ja sitten toisaalta me tiedetään myöskin se, että virustaudeille, hengitystieinfektioille on hyvin tyypillistä se, että se tartuttavuus on jo olemassa päivää ennen varsinaisten oireiden alkua, että toisin sanoen erität jo virusta ennen kuin edes itse tiedät, että erität sitä. Ja tämmöiset oireettomat infektiot ja mikrobikantajuus, ne voi johtaa jatkotartuntoihin sitten siellä omassa työpisteessä, joko toiselle työkaverille tai sitten asiakkaille ja potilaille. Ja tästä löytyy paljon kirjallisuutta, joka tästä kertoo. No, jos nyt sitten katsotaan, että mitä siellä pykälässä 48, työntekijän ja opiskelijan rokotussuoja potilaiden suojaamiseksi, mitä siellä sanotaan? Ja se on kirjattu tähän. Eli työskentelyyn sosiaalihuollon ja terveydenhuollon toimintayksikön asiakas- ja potilastiloissa, joissa hoidetaan lääketieteellisesti arvioituna tartuntatautien vakaville seuraamuksille alttiita asiakkaita ja potilaita, saa käyttää vain erityisestä syystä henkilöä, jolla on puutteinen rokotussuoja. Ja ne, mitä me tässä ajatellaan tai miten lainlaatijana ajatellut on, että työntekijällä ja työharjoitteluun osallistuvalla opiskelijalla on oltava joko rokotuksen tai sairastetun taudin antama suoja tuhkarokkoa ja vesirokkoa vastaan. Lisäksi edellytetään rokotuksen antama suoja influenssaa vastaan ja imeväisikäviä hoitavilla hinkuiskää vastaan. Ja miten sitten ymmärretään nuo asiakas- ja potilastilat? Siitäkin on avattu sitä, että sillä tarkoitetaan näitä asiakas- ja potilashuoneita, sairaankuljetuksessa käytettäviä kulkuneuvoja sekä näihin verrattavia tiloja, joissa on mahdollisuus tartunnalle tai sen leviämiselle asiakkaisiin tai potilaisiin. Eli nämä on ihan määritelty, mitä niillä ymmärretään. Ihmisen koti, potilaan tai asiakkaan koti ei kuulu näihin, vaan että nämä on asiakas- ja potilashuoneita. No edelleen sitten, mitä sanotaan opiskelijaterveydenhuollosta, on huolehdittava, että työharjoitteluun osallistuvilla opiskelijoilla on vastaava rokotussuoja. Työnantajalla on oikeus käsitellä työntekijän tai työharjoittelussa olevan opiskelijan ensimmäisessä momentissa tarkoitettuin tehtäviin soveltuvuutta koskevia tietoja riittävän rokotussuojan osalta työntekijän tai opiskelijan suostumuksella. Yksityisyyden suojasta työelämässä annetun lain, työterveyshuoltolain ja henkilötietolain mukaisesti. Ja tämä on tärkeää. Siinä tarvitaan sen työntekijän tai opiskelijan oma suostumus. Eli se, mitä tartuntatautilaissa sanotaan, se ei ole ylitse tämän yksityisyyden suojasta työelämässä annetun lain ylitse. Nyt tässä tulee paljon juridiikkaa, mikä on hyvä selvittää, mutta tämä on monimutkaista, mutta toisaalta tämä toivottavasti käytännössä on kohtuullisen selkeää. No, sitten on kysytty sitä, että keitä tämä oikein koskee, että kuka on tämmöinen haavoittuvainen, kenellä on elimistön puolustusjärjestelmä merkittävästi heikentynyt, niin esimerkkejä on tässä, jotka toivottavasti sitten antaa teille riittävästi osvittaa. Eli semmoinen on potilaan vakava sairaus,
syöpälääkkeet, joista tiedetään, että ne alentaa ihmisen immuniteettia. Tai sitten on tämmöisiä immuunivasteen muuntajia, erilaisia biologisia lääkkeitä, joiden tehtävä nimenomaan on vähentää inflammaatiota ihmisessä. Nämä kaikki on sellaisia, jotka tekee ihmisestä haavoittuvaisen sitten erilaisille tartuntataudeille. Raskaudesta me tiedetään, että mitä myöhemmässä raskauden vaiheessa ollaan, niin sitä alttiimpi on sitten raskaana oleva ja hänen sisällään kantama vasta syntymätön lapsi niin infektiotaudeille. Ja alle 12 kuukauden ikä on tämmöinen tekijä, samaten kuin yli 65 vuoden ikä. Toki eihän tämä mitenkään veitsellä leikaten mene, vaan että tässä on suuria biologisia erilaisuuksia ihmisten kohdalla. Mutta toi on semmoinen rajapyykki, missä selvästi niin kuin näkee, että tämä niin sanottu immunosenesens tai immuunivanheneminen, niin alkaa olla sitä luokkaa, että siitä on jo selvää osviittaa. Ja se näkyy rokotusvasteissa, se näkyy sairastumisissa. Nyt sitten tämä ei ole mikään tämmöinen ehdoton klausuuli, vaan että rokotuksen voi toki jättää antamatta silloin, jos sillä työntekijällä on oman ilmoituksensa perusteella aiemman rokotuksen tai sairastetun taudin aiheuttama suoja jo olemassa. Ja tässä tämä korostaa sitä luottamusta, että sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisiin luotetaan, heidän omaan sanomiseensa luotetaan, uskotaan sitä, mitä he kertovat. Tarvittaessa toki voidaan selvittää laboratoriotutkimuksilla rokotussuojan olemassaoloa, mutta käytännössä kuitenkin esimerkiksi, jos ajatellaan, että ihminen ei ole sairastanut vesirokkoa, niin helpompaa on kuitenkin tietysti antaa hänelle vesirokkorokote, kun lähtee laboratoriotutkimuksiin. Mutta että jos nyt ehdon tahdon halutaan, niin toki se on mahdollista, mutta että suositus olisi se, että silloin jos ei tiedä sairastaneensa vesirokkoa, niin silloin annetaan rokote. Ja tärkeää tässä on niin, että ei tulisi vastakkainasettelua, on se, että jo tuossa uranvalinta- ja koulutusvaiheessa kiinnitettäisiin alalle tulevien huomiota siihen, että heidän olisi oltava monin tavoin valmiita hoitamiensa henkilöiden terveyden suojelemiseen, johon kuuluu myöskin tämä suojelu tarttuvilta taudeilta, joka osa suojelusta tapahtuu rokottein. Eli että tähän pyrittäisiin kiinnittämään huomiota jo siellä alkuvaiheessa niin, että sitten siinä vaiheessa, kun lähdetään kenttäharjoitteluun, niin ei sitten tule tätä nokittelua. No, mitä rokotuksia eri näissä sote-tiloissa työskentelevillä tulisi olla? Siinä nojataan pitkälti työnantajan päätökseen, jossa hän hyödyntää lääketieteellistä asiantuntemusta omassa ympäristössään, koska se työnantaja itse parhaiten tietää, minkälaisia potilasvirtoja tai asiakasvirtoja hoidetaan missäkin tiloissa ja miten tätä lakia sitten siellä tulisi toteuttaa. Ja sen vuoksi itse asiassa on tämä siirtymäaika, jolloin voidaan hyvin ja rauhallisesti kartoittaa nämä paikat, missä tämä tartuntatautilain pykälä 48 pitää laittaa voimaan. Me ollaan laadittu esimerkkejä, joita löytyy taas sieltä meidän sivuilta, ja nostan niitä tässä. Tämä löytyy sieltä ihan PDF-versiona, voitte sen sieltä ottaa ja katsoa, että miten sitten tehdään omissa ympäristöissä, niin miten tämä toteutetaan. Mutta että katsotaan MPR, vesirokko, influenssa ja hinkuyskää, ja nyt jos katsotaan ajanvarausta ja päivystysvastaanottoa, niin kolmea ensimmäistä rokotetta tai sairastetun taudin suojaa MPR:n ja vesirokon osalta on hyvä noudattaa. Influenssaltahan ei sairastettu tauti juurikaan suojaa, että influenssarokotukset on hyvä olla kunnossa aina ennen kauden alkamista. Hinkuiskan kohdalta niin puhutaan sitten niistä imeväisten terveydestä, ja silloin äitiys- ja lastenneuvolat on sellaisia paikkoja, missä työskentelevät tai harjoittelua tekevät, niin on hyvä suojata hinkuiskan rokotteella. Sitten siellä on laboratorio, näytteenotto, fysioterapia, kuvantaminen, suun terveydenhuolto, kaikki noin kolme rokotetta. Sitten jos katsotaan erikoissairaanhoidon aluetta, niin sieltä hinkuiskan osalta tulee lasten ja vastasyntyneiden osastot mukaan lukien näytteenotot ja lasten ajanvarausvastaanotot, mutta muualla
muualla hinkuiskasuoja ei tämän lain piiriin oleellisesti kuulu. Sen sijaan nämä kaikki muut rokotteet tai taudin aiheuttama suoja, MPR, vesirokko, influenssa, on hyvä olla kunnossa aikuisten sairaalaosastoissa, ikääntyneiden osastoissa, päivystyksissä, aikuisten ajanvarausvastaanotoilla, laboratorionäytteiden fysioterapia, kuvantaminen, sairaalan sosiaalityö, operatiivinen toiminta, ensihoito. Ja sitten vielä, jos katsotaan sosiaalihuollon puolella, niin esimerkit siitä, että lastenkodeissa ja perhekodeissa, erityisesti hinkuyskä, näiden kaikkien osalta, niin MPR, vesirokko ja influenssasuoja olisi hyvä olla kunnossa. No, askelletaan tätä sitten ihan tautikohtaisesti, että miksi juuri nämä taudit on tänne valittu, miksi tuhkarokkoja. Ei ihan hirveästi tästä enää varmaan meillä tarvitse puhua, että jos katsoo tuonne ICDCin Euroopan tautiviraston kartoille, joista eilen tämän kartan kaappasin, niin näette, että meillä on edelleen tuhkarokkoa hyvin paljon Italiassa, Romaniassa, mutta monissa muissa maissa yhteensä viimeisen 12 kuukauden aikana 12 000 tapausta, laboratoriovarmistettua tapausta ilmoitettu, ja varmasti näiden lisäksi on muita, joita ei ole edes ilmoitettu. Eli ei me olla tuhkarokosta eroon päästy, ja niinpä niin meidän pitäisi pitää huolta siitä, että olemme riittävästi rokotettuja, koska tuhkarokko on erittäin tarttuva tauti. R0, joka on tämmöinen transmissiotekijä, niin se on yli 15 tuhkarokon osalta, mikä tarkoittaa sitä, että jokainen tuhkarokkoinfektio on saanut, niin pystyy hyvin lyhyessä ajassa tartuttamaan 15 altista ihmistä. Ja senpä vuoksi meillä on näitä tuhansia tuhkarokkotapauksia Euroopassa. Suomessa onneksi vain yksittäisiä, yleensä ulkomailta saatuja tartuntoja tai ulkomaisten tänne tuomia tartuntoja, kuten oli viime kesänä Savossa. 20% tuhkarokosta johtaa sairaalahoitoon, keuhkokuumi on silloin hyvin yleinen, aivotulehdus harvinainen komplikaatio, ja näistä syistä usein sitten se sairaalahoito tapahtuukin. Vihurirokko taas raskauden aikana sairastettuna aiheuttaa vaikeita sikiön kehityshäiriöitä ja sokeutta, ja lieväoireisena se useimmiten saatetaan havaita vasta sitten, kun sikiövaurio on jo tapahtunut. Sikotauti taas aiheuttaa sylkirauhas, aivokalvon tulehdus ja kivestulehdusta. Kaikki nämä on tauteja, jotka tarttuu ennen oireiden puhkeamista, varsinkin tuo tuhkarokko, joka on erittäin tarttuva ja estettävissä vain rokottamalla. Mikään paraskaan mahdollinen dietti tai luonnonlääkkeet ei estä tuhkarokkoa. Rokotteen suojateho on 95-99%, mikä tarkoittaa sitä, että myös rokottamaton voi sairastua, mutta silloin jos rokotettu sairastuu, niin hän ei tautia levitä, eikä hänen tautinsa yleensä ole vakava. Eli senpä vuoksi suositus on, että rokotetaan kaikki, jotka ei ole tauteja tiettävästi sairastaneet tai jotka ei ole aikaisemmin saaneet kahta annosta. No, miten sitten vesirokko? Se on myös hyvin tarttuva tauti, ei ihan niin tarttuva kuin tuo tuhkarokko, mutta kuitenkin niin tarttuva, että aikuisista suomalaisista muutama prosentti ei ole sairastanut vesirokkoa. Vuosittain tämä Suomessa tarkoittaa noin 57 000 tapausta silloin ennen, kun tämä rokotusohjelma aloitettiin nyt tässä kuussa, mikä käytännössä on johtanut noin 300 sairaalahoitojaksoon ja 1-2 vesirokon aiheuttamaan kuolemaan vuositasolla. Raskauden aikana vesirokko on vaarallisempi. Äidillä on keuhkokuumeen riski noin 1-3. Niin se tauti on jopa kuolemanvaarallinen. Ja sikiöissä on kuvattu vaurioita, jos äiti on sairastanut sen raskauden aikana. Vastasyntyneille ja immunipuutteisilla vesirokko voi olla hengenvaarallinen, mikä taas korostaa sitä laumaimmuniteetin merkitystä. Tauti on helposti tarttuva jo ennen ihottuman puhkeamista, eli monta on jo ehtinyt tartuttaa ennen kuin itse ymmärtää, että sairastaa vesirokon.
rokote on hyvin tehokas. Yhdellä annoksella saadaan noin 90% suoja taudilta ylipäänsä, lähestulkoon 100% suoja vakavalta taudilta, ja kahdella annoksella saadaan lähes 100% suoja. Ja ohjelmassahan tällä hetkellä sen vuoksi suositellaan kahta annosta. Ja meidän suositus on se, että rokotetaan kaikki ne, jotka ei tiedä sairastaneensa vesirokkoa. Ja erityisen tärkeää tämä on tarkistaa alle 45-vuotiailta naispuolisilta työntekijöiltä, jotka on olosuhteissa, joissa mahdollisesti vesirokkoa potilailla on, ihan siis työterveyshuollon näkökulmasta. No, minkä vuoksi influenssa on näissä? Sen vuoksi, että tautitaakka on suuri, influenssa tulee joka vuosi, sitä tälläkin hetkellä odotellaan, mikä influenssatyyppi sieltä rantautuu. 5-15% aikuisista sairastuu, lapsista jopa kolmannes, ja valitettavasti sairastettu tauti ei yleensä anna pitkäaikaista suojaa. Tauti on vakavuudeltaan hyvin kirjava, ja myös oireeton voi tartuttaa jo vuorokauden ajan ennen kuin itse taas tietää tautia sairastavansa. Tässä on kaappaus WHO:n sivuilta, jossa näette, että minkälainen epidemia on ollut eteläisellä pallonpuoliskolla, ja siellä on erityisesti ollut tuota AH3N2, mutta on siellä ollut ykköstäkin, on ollut siellä B-virusta. Mikä tänne meille tulee, niin sitä emme vielä tiedä. Yksittäisiä tautitapauksia on jo ollut, tarttuminen on jo mahdollista tänäkin päivänä. Rokotteita on teille tulossa. Ja rokotteen teho vaihtelee vuosittain riippuen rokotettavasta ja siitä, paljonko nuo kiertävät virukset on ehtineet muuttua. Viime kaudella pikkulasten teho oli noin 43% ja ikäihmisillä rokotteen teho oli noin 21%. Te voitte lukea tuolta www.influenssa.fi-sivustolta tarkemmin näitä detaljeja. Tälle kaudelle me ollaan varattu 1,7 miljoonaa annosta. Siellä on Influvaccia ja Agrippalia. Yksityissektorilla on tiettävästi myöskin vaksikin tetraa saatavilla. Tuo on se arsenaali, jolla me toivotaan, että te sekä suojaatte itsenne ja sillä, että suojaatte itsenne, niin suojaatte myöskin muita asiakkaita, potilaita, omaa lähipiiriänne. Ja nimenomaan tuo teidän oma työturvallisuus on tässä painava, mutta sen lisäksi myöskin tuo potilasturvallisuus. Sen vuoksi influenssa on nimetty sinne yhdeksi rokotteeksi, mikä terveydenhuollon ja sosiaalihuollon ammattilaisella pitäisi olla kunnossa. No, minkä vuoksi sitten hinkuiska on siellä? Meillähän hinkuiskatilanne on hyvä verrattuna muihin länsimaihin. Meillä on tuommoinen 200-400 tapausta vuodessa, mutta diagnosoimattomia tapauksia on luultavasti paljon enemmän vielä. Tyypillinen oire hinkuiskalle on se, että jopa useita viikkoja kestävä puuskittainen tikahduttava yskä on aikuisilla. Pienillä lapsilla saattaa olla ilman mitään erityistä yskää, vaan että tämmöisiä hengittämättömyysjaksoja ja tikahtumisia, jotka johtaa pitkään sairaalahoitoon ja tehohoitojaksoihin ja jopa kuolemaan, joita Suomessakin on tapahtunut lähinnä rokottamattomilla, mutta tehohoitoja on ollut myöskin yhden annoksen saaneella. Se tauti tarttuu sairastavasta henkilöstä pisaratartuntana. Usein pikkulapsen tartunnan lähde on se lähipiirin aikuinen, isä tai äiti tai isovanhempi sitten joku muu aikuinen. Tämä rokote ehkäisee tehokkaasti vakavat taudin muodot noin jopa 85%, mutta se suojateho on lyhyt, parhaimmillaan noin 5 vuotta. Ja tämän vuoksi nyt sitten suositus on se, että rokotetaan näitä vastasyntyneitä ja vaivoja hoitava sote-henkilöstö ja sitten työnantajan suositellaan myöskin hankkivan rokotetta päiväkotien ja koulujen henkilöstölle, josta tarkemmin voi sitten lukea tuolta rokotukset työelämästä raportista.
Tässä on tarkemmin tarkasteltuna tuo Suomen hyvä tilanne tällä hetkellä. Kiitos osittain tuo alokkaiden DTAP-rokotusten. Viime vuoden luvut on noususuuntaisia, noin 400, mitä tämä vuosi tuo tullessaan, niin emme vielä tiedä, mutta hinkuiska on patogeeni, joka myöskin on vähän arvaamaton, ja senpä vuoksi niin tämä rokotesuositus on se, että 5 vuoden välein niin pieniä lapsia hoitavat niin tehostaisi itsellensä sen rokotteen. Mikä rokote nyt sitten olisi hyvä olla? Meillä valitettavasti markkinoilla ei ole pelkkää hinkuiskakomponenttia sisältävää rokotetta. Sen sijaan näitä pertussissa hinkuiskarokoteosion sisältäviä komponeita, DTAP, niin niitä pitäisi antaa sen tavallisen kurkkumätä jäykkäkouristustehosteen sijasta. Ja minimiväli on 2 vuotta, joka on laadittu sen vuoksi, että jos mennään tuon alle, niin silloin tietysti paikallisten reaktioiden yleisyys kasvaa, koska tetanus ja difteria, molemmat hyvin voimakkaita immunogeeneja ja aiheuttavat paikallisia reaktioita, jos piikitetään tiheämmin välein, mutta eihän nämäkään mitään absoluuttisia ole, että jos nyt on sitten epidemia paikallisesti, niin toki minimivälistäkin voidaan lipsua, mutta tämä on se meidän suositus tällä hetkellä. Ja tuo rokotteen antama suoja niin heikkenee, ja sen vuoksi niin tämä tehostus viimeistään 5 vuoden kuluttua on se tämänhetkinen ymmärrys, mikä meillä on. Miten tämä nyt sitten käytännössä menee, tämä henkilökunnan rokottaminen potilaiden suojaamiseksi? Tässä on Taneli Puumalaisen piirtämä kaaviokuva, miten tämä järkevimmin menisi. Eli henkilökuntaa informoidaan eri tiloissa tehtävien töiden edellyttämästä rokotussuojasta, ja se on sote-toimipisteen tehtävä määritellä ne tilat, joissa hoidetaan infektiotautien vakaville seurauksille alttiita asiakkaita ja potilaita. Ja työterveyshuollolle pitää antaa tietoa eri tiloissa työskentelevistä ja tarvittavista rokotussuojista. Ja sitten työterveyshuolto suorittaa sen rokotustarpeen arvioinnin ja vastaa siitä täydennysrokottamisesta. Ja työntekijä sitten itse päättää, luovuttaako rokotuksia tai soveltuvuutta koskevia tietoja työnantajalle. Ja sitten sen tiedon varassa työnantaja päättää työntekijän sijoittumisesta eri työtehtäviin huomioiden tuon tartuntatautilain 48. pykälän vaatimukset. Ja sitten vastaavasti opiskelijoiden kohdalla, kun tarkoituksena on suojata potilaita tartuntataudeilta, niin opiskelijoita informoidaan näitä sote-toimipisteissä tehtävien työharjoittelun edellyttämästä rokotussuojasta. Se on osa tätä opiskelijavalintaprosessia, ja taas sote-toimipisteet määrittelee ne tilat, joissa hoidetaan infektiotautien vakaville seurauksille alttiita asiakkaita tai potilaita. Ja sote-toimipisteen on välitettävä tämä tieto opiskelijalta vaadittavasta rokotussuojasta oppilaitoksille. Ja sitten opiskeluterveydenhuollon huolto suorittaa sen rokotustarpeen arviointia ja täydennysrokottamisen. Ja opiskelija päättää, luovuttaako hän rokotuksia tai soveltuvuutta koskevia tietoja oppilaitoksille tai harjoittelupaikan työnantajalle. Ja sitten sote-toimipiste päättää opiskelijan hyväksymisestä työharjoitteluun huomioiden sitä, mitä tartuntatautilain 48. pykälässä vaaditaan. Tämmöisiä malleja on laadittu, että minkälainen voisi olla työntekijälle tai opiskelijalle annettavasta rokotussuojaa koskevasta todistuksesta. Siinä tulee sen ihmisen nimi ja hänen syntymäaikansa, ja sitten voidaan sanoa, että onko hän sopiva tämmöiseen työskentelyyn niissä määritellyissä asiakas- ja potilastiloissa, vai onko hän rajoituksin sopiva, vai onko niin, että hän ei ole ollenkaan sopiva rokotussuojan osalta työskentelyyn sote-toimintayksiköiden asiakas-potilastiloissa, joissa hoidetaan lääketieteellisesti arvioituna tartuntatautien vakaville seuraamuksen alttiita asiakkaita tai potilaita. Että tämä olisi se taso,
millä sitten voitaisiin tätä tietoa siirtää eteenpäin. Sitten myöskin on kysytty tästä työterveyshuollon lain 13. pykälästä, missä puhutaan työntekijän velvollisuudesta osallistua terveystarkastukseen. Ja siellä säädetään, että työntekijä ei saa ilman perusteltua syytä kieltäytyä osallistumasta tässä laissa tarkoitettuun terveystarkastukseen, joka työhön sijoitettaessa tai työn kestäessä on välttämätön. Ja niinpä hänen terveydentilansa selvittämiseksi erityistä sairastumisen vaaraa aiheuttavassa työssä tai työympäristössä tai toisaalta hänen työ- tai toimintakykynsä selvittämiseksi työstä aiheutuvien terveydentilaan kohdistuvien vaatimusten vuoksi. Ja tämä terveystarkastus suoristetaan yhteisymmärryksessä työntekijän kanssa siten kuin potilaan asemasta ja oikeuksista annetun lain 6. pykälässä säädetään. Eli tämä on se työterveyshuoltolain pykälä, johon tullaan, kun puhutaan tästä työntekijän rokotus- tai sairastetun taudin antamasta suojasta yhteydessä hänen tarkastukseensa siitä, onko hän sopiva tuohon työhön. Ja täällä on listattu, nyt sitten en käy näitä läpi, mutta täällä on listattu ne kohdat, joita pitää ymmärtää ja joiden antamien raamien valossa niin me toimitaan, kun me puhutaan tästä pykälästä 42. Eli työterveyshuoltolain, ja siellä puhutaan salassa pidettävien tietojen luovuttamisesta, on työterveyshuoltolaki, on henkilötietolaki ja on laki yksityisyyden suojasta työelämässä. Kaikki nämä lait tulee ottaa huomioon silloin, kun me puhutaan yksilön suojasta ja työnantajan vastuusta siitä, että yksilö on suojattu, tai työnantajan vastuusta siitä, että potilas on suojattu näissä paikoissa. No, tässä toki on paljon haasteita. Jos me puhutaan vain rokotteista ja niiden riittävyyksistä, niin haaste tulee olemaan tämän hinkuiskakomponentin sisältävistä jäykkäkoristuskurkkumätärokotuksista ja influenssarokotteista. Haaste on myöskin se, että miten nämä rokotteet jaellaan ja miten se käyttö valvotaan silloin, kun niitä rokotteita luovutetaan yksityiselle sektorille, joka on suuri toimija silloin, kun puhutaan työterveyshuollosta. Ja tietysti käytännön toteutus. On käyntejä, jotka maksaa työnantajalle tai opiskelupaikkakunnan kunnalle. Ja sitten on kysymys myöskin todistustaakasta, että puhutaanko me rokotuskortista vai annetaanko joka kerta todistus. Näitä kaikkia prosesseja ei ole vielä luotu ja se on tietysti haasteellista, mutta onneksi meillä on tämä ylimenokausi. Ja sitten on tietysti kysymys valvonnasta, että kuka valvoo. Ja lakihan tietysti sanoo, että työnantaja valvoo sen potilasturvallisuuden toteutumista. Riskipotilaita ja asiakkaita hoitaa ne, joilla on riittävä erityisistä syistä poikkeuksia rokotussuoja. Miten tämä valvonta tehdään? Avi taas valvoo, että työnantaja toteuttaa lakia ja luottamusmiehet taas valvoo, että työnantaja ei ylitä valtuuksia. Tässä on meillä kaikilla varmasti opettelemista siitä, että mihinkä suuntaan kukin meistä mitäkin valvoo. Ja aina tietysti toivoisi, että järkeä käytettäisiin, että me ei mentäisi vaan ihan sääntö Suomeen, jota hyvin kirjaimellisesti ja epäjoustavasti ja jopa niin kuin todellisuudelle vieraasti noudatetaan, vaan että ymmärretään, että näissä tiloissa käy erilaisia lyhytaikaisia vierailijoita ja muiden kuin sote-alojen työntekijöitä. Ymmärretään tämä potilasturvallisuus laajasti ja ymmärretään, että tehdään tätä asiaa oman turvallisuuden ja potilasturvallisuuden vuoksi. Ja jos ei sitten voi syystä tai toisesta rokottaa, jos sanotaan, että on allerginen, saa anafylaksia jostain rokotteesta, niin silloin tietysti pitää järkevästi miettiä, että sallitaanko tämmöisen ihmisen työskentely, jolla on hyvä ja pitkällinen tietotaito, eikä heti siirretä muihin tehtäviin, eli ei vedetä nurkkia suoriksi ja ryhdytä sitten orjallisesti noudattamaan näitä, että ajatellaan, että mikä se todellinen riski on ja mikä sen ihmisen panos tässä työ
yhteisössä on, ettei sitten työyhteisöä yhtäkkiä niin löydetäkin tilanteesta, missä ei ole päteviä työntekijöitä hoitamaan niitä tehtäviä ja sillä tavalla saada aikaan niin kuin suurempaa riskiä ja haittaa kuin sillä, että joissain tietyissä poikkeustilanteissa niin myöskin rokottamaton voisi siellä tehdä töitä. Ja tässä varmaan se, mitä halusin sanoa tässä vaiheessa, ja varmaankin nyt sitten katsotaan, että onko meille tullut jo nyt kysymyksiä tänne. Katsotaanpas, täällä on kysymyksiä webinaariin, tullut ainakin joitakin. Mutta haluatte sitten nyt Leila tai Aija nostaa? Okei, otetaan täältä. Eli Niina on koonnut meille, kiitos Niina siitä. Ensimmäinen kysymys on, miten meille alle 1-vuotiaiden kanssa työtä tekeville annetaan hinkyyskatehoste, joka voimassa vain noin 5 vuotta? Nythän me joudumme ottamaan DTAP-rokotteen, jolloin jäykkäkouristusta ja kurkkumätääkin vasteen tulee rokotus samalla. Näiden voimassaolo on 10 vuotta ja nyt me siis joudumme ottamaan tehosteen tiheämmin kuin suositeltua. Ja näin todellakin on. Me emme voi sille mitään, että meillä ei ole semmoista valmistetta, jossa olisi vain hinkuyskäsuojat. Sehän olisi ideaalinen, mutta ainakaan toistaiseksi meillä ei ole tietoa siitä, että markkinoilla olisi sellaista preparaattia. Että kaikki nämä preparaatit, mitkä on, niin on liitetty joko jäykkäkouristukseen tai kurkkumätään tai jopa laajemmin sitten vielä polioon ja hepatiitti B-rokotteeseen. Eli tämä on se arsenaali, millä me mennään ja me tiedetään, että joistakin voi tulla, sitten joillekin voi tulla vakavampi paikallinen haitta, joka onneksi on hoidettavissa on hoidettavissa tulehduskipulääkkeellä, jos se on sitten kovin, kovin arka, mutta että muuta arsenaalia meillä ei valitettavasti ole käytettävissä. Ja senpä vuoksi me itse asiassa toivotaan, että ei liiallisuuteen mennä, vaan että keskitytään siihen, että tämän rokoteskeeman mukaan niin mennään niissä paikoissa, missä hoidetaan näitä imeväisiä, eikä laajenneta sitten koskemaan kaikkia opiskelijoita, jotka ehkä käväsee siellä osastolla, vaan niihin, jotka todella käytännön työssä jatkuvasti hoitaa näitä. Onko teillä siihen kommenttia? Niin, ihan lyhyt jatkokysymys tuohon, että nyt kun hinkuyskän rokotteen voimassaoloaika on se noin 5 vuotta, ja jälkikouristusrokotteen voimassaoloaika on pidempi, niin tuleeko se jatkossakin sitten menemään niin, että 5 vuoden välein otetaan kuitenkin tämä DTAP, jossa on sitten myös jäykkäkouristus, vaikka sitä jäykkäkouristusta ei tarvittaisi niin usein. Joo, hyvä kysymys. Ja varmaan tässä ollaan niin kuin melkoisella oppikurvalla, että miten tämä tulee menemään, paljonko niitä haittoja tulee olemaan. Siitä meidän täytyy kerätä tietoa siitä näytöstä, että kuinka paljon tulee hyötyä, kuinka paljon tulee haittaa ja miten muualla maailmassa tehdään, koska eihän tämä ole pelkästään Suomen ongelma, vaan vastaavanlaisia tilanteita on muualla maailmassa, koska kuten tuohon loppuun olin itse asiassa kerännytkin näitä, että miten muualla terveydenhuollon ammattilaisia rokotetaan ja näette, että siellä, jos katsotte sen pertussiskohdan, joka on tuo oikealta toinen pylväs, niin hyvin monissa maissa, ei suinkaan kaikissa, mutta monissa maissa, niin terveydenhuollon ammattilaisille suositellaan hinkuyskerokotetta, kuten suositellaan myöskin Yhdysvalloissa ja Kanadassa ja USAssa. Ja maailman terveysjärjestökin suosittelee näitä. Tämä on hyvin monen maan suositus ja silloin tietoa näistä pyritään keräämään ja omasta kokemuksesta, että miten 5 vuoden kuluttua mitä tehdään, niin en osaa vielä siihen vastata, mutta toivottavasti meillä on riittävästi sit näyttöä, jotta me osataan joko modifioida tai sitten mennään sillä. No, sitten täällä oli lisäkysymyksiä. Tuleeko meille pahemmat paikallisreaktiot tiheistä rokotusta, varsinkin jos ennenkin on tullut voimakas reaktio TTD:n jälkeen? Näin varmasti on, että jos on hyvin korkea vasta-ainetaso, niin silloin voi tulla voimakas paikallisreaktio. Ja voi olla tilanteita, joissa sitten tämmöinen terveydenhuollon ammattilainen, että jos se paikallisreaktio on ollut niin voimakas, niin voidaan katsoa sitten, että hänet voidaan vapauttaa
rokotuksista, mutta että nämä on taas yksilöllisiä päätöksiä, joita työterveyshuollon kanssa pitää sitten neuvotella, että ehdottomia kontraindikaatioita niin on anafylaktinen reaktio, että jos on tullut DT-rokotteen jälkeen anafylaksia, niin silloin hänelle ei tämmöistä rokotetta pidä antaa, ja siinä täytyy sitten erityisjärjestelyjä miettiä. Sitten on kolmas kysymys, että voiko hinkuyskärokotetta saada irrallisena meille alle yksivuotiaan kanssa työtä tekeville, ja tällä hetkellä Euroopan markkinoilla ei ole yhtäkään sellaista preparaattia, jossa olisi pelkästään hinkuyskakomponentti. Nämä on tietysti kysymyksiä, joita sitten lääketukkukaupan on kysyttävää, että olisiko jossain muualla kuin Euroopassa tällaista rokotetta saatavilla, ja olisiko sille sitten saatavissa myyntilupa, koska me käytetään vain myyntiluvallisia rokotteita kansallisessa rokotusohjelmassa, että nämä ei ole ihan järki sanoisi, että tämmöinen rokote pitäisi olla, mutta että sit sen tarve niin kun on ollut sen verran pieni, että sille markkinarakoa ei ole ollut. No sitten neljäs kysymys täällä on pykälästä 48. Opiskeluterveydenhuollon on huolehdittava, että työharjoitteluun osallistuvalla opiskelijan suoja kunnossa. Mitä tämä tarkoittaa, kun opiskelijoita on yli 1000 ja opiskelija terveydenhuollossa ei voida olla yksittäisten opiskelijoiden rokotusten valvoja ja seuraaja? Ja onko niin, että kun terveydenalan opiskelijoille tiedotetaan asiasta, he itse ovat vastuussa hakeutumaan tarvittaessa rokotussuojansa täydentämiseen? Onko teillä, Leila tai Aija, tähän jo nyt vastausta? Tämä olisi ollut itse asiassa vähän sama kysymys, mitä olisin kysynyt, koska esimerkiksi toisen asteen opiskelijat ei käy joka vuosi terveystarkastuksissa, vaan esimerkiksi lukioaikana tehdään usein yksi terveystarkastus. Niin millä sieltä saadaan selville nämä, joilla on puutteellinen rokotussuoja, siis, tai sama asia, jos on terveydenhoitaja opiskelija ammattikorkeakoulussa ja he menee tarkastukseen vasta vaikka vuoden tai puolentoista tai kahden päästä siitä, kun se on alkanut se opiskelu, niin millä selvitetään nämä, että opiskeluterveydenhuoltohan ei voi lähteä seulomaan sitä koko porukkaa heti syksystä. Että olisiko tämä nyt sitten niin kuin ratkaisu se, että olisi jo ennen opiskelua huolehdittu se kuntoon. Se on varmasti yksi, mutta mitä voi tehdä opiskeluterveydenhuolto tällaisessa tilanteessa? Mä oikeastaan jatkaisin vielä tuohon, että itselleni oli ihan tuohon samaan asiaan, että kun katselin tätä myöskin koulutuspaikan saaneen terveydenhoitajan opiskelijan näkökulmasta, niin voiko rokottamattomuus jollekin tarttuvalle taudille muodostua esteeksi valmistumiselle? Ja missä vaiheessa se pitäisi tavallaan niin kuin olla opiskelijalla selvillä? Ja itse asiassa, onko tämmöinen mahdollista, niin kuin joskus taannoin on ollut käytäntönä, että opiskelijoilta edellytettiin todistus, jossa nämä rokotukset oli otettu, ennen kuin hän pystyi vastaanottamaan opiskelupaikkaa. Onko semmoista mahdollisuus velvoittaa? No itse asiassa just näin, mitä tässä nyt on ajateltu, on se, että opiskelijat pitäisi infota, että he tietää siitä itse. Ja sitten se opiskeluterveydenhuollon, niin sen pitäisi tehdä se rokotustarpeen arviointi ja täydennysrokottaminen. Ja sitten viime kädessä se sote-toimipiste sitten niin kuin päättää sen, että onko se todistus, mikä tämän ihmisen soveltuvuudesta näihin pisteisiin, niin onko se riittävä. Et tokihan, jos nyt ajatellaan, että menet ilman influenssasuojaa kantasolusiirrännäisten tai munuaissiirrännäisten osastolle tekemään harjoittelua, niin en mä ainakaan, jos vastaisin siitä yksiköstä, niin en ottaisi vastaan tämmöistä opiskelijaa, että kyllä siinä niin kuin painaa se, että se potilasturvallisuuden pitää olla niin pitävä, että silloin sen vaatisi, mutta että näihin ei ole varmaan yleispätevää vastausta, että miten tämmöisen ihmisen kohdalla sitten toimittaisi. Että kyllä tässä niin kuin monta asiaa pitää varmaan vielä paikallisesti siellä joka paikassa selvittää. Että mulla tuli mieleen se todistus, se malli todistuspohja, niin kuka sen täyttää? Ja sitten toinen kysymys, jos työpaikalla työnantaja päättää sitten, voiko harjoitella tai voiko työskennellä siellä,
niin tota, kuka se siellä sitten tekee tämän työn? Siellä on opiskelijoiden liikkuminen, joo, ja organisaatio, se on aikamoinen. Se on aikamoinen määrä opiskelijoita, joo, liikkuu. Kyllä, joo, joo, siis se on melkoinen operaatio, ja sen vuoksi tässä on tämä ylimenokausi ajateltu, että ei tämä ole niin kuin yön yliselvä asia, vaan nämä asiakas- ja potilasvirrat ja toisaalta opiskelijavirrat, missä ne kohtaa ja mikä on sitten tämän pykälän 46 niin kuin järkevä toteuttaminen. Että ei ole tarkoitus mennä mihinkään diktatoriseen valtioon, jossa me sitten vaikeutetaan asioita. Tämähän on tarkoitus tuoda potilasturvallisuutta ja tuoda työturvallisuutta ja opiskelijaturvallisuutta. Että ne on ne periaatteet, joista lähdetään. Miten se käytännössä sovelletaan, niin siihen sitten työnantaja ja opiskelijaterveydenhuolto niin joutuu ottaa kantaa. Sitten kysyisin tämmöistä, että niin kuin se perustuu luottamukseen, kun kysytään, että oletko sairastanut. Ja entäs jos sanoit, että en ole varma, niin onko se silloin automaattisesti, johtaako se, että sitten se katsotaan verinäytteitä? Ei välttämättä katsota verinäytteen, jos ajatellaan, että jos otetaan nyt nämä vesirokkovasta-aineet, niin sehän on aika kallis toimenpide, että halvempaa itse asiassa on rokottaa vesirokkorokotteella. Jos ihminen siihen suostuu. Joo, mutta entäs jos ei suostu? No sitten se on taas neuvoteltavissa, niin. että mikä on se järkevin tie ja kuka vastaa mistäkin. Että. Tässä vähän samaan aiheeseen kysymys tuli, että mikä on niin kuin opiskeluterveydenhuollon velvollisuus siinä tilanteessa, jos esimerkiksi opiskeluterveydenhuolto tietää, että henkilöllä ei ole rokotussuojaa tällä opiskelijalla. Niin. Ja sitten kuitenkin se työpiste tai harjoittelupaikka, oli työntekijä tai opiskelija, niin edellyttäisi sen riittävän rokotussuojan. Niin onko opiskeluterveydenhuollolla tai työterveyshuollolla joku velvollisuus ilmoittaa sinne, että siellä on henkilöitä, joilla ei ole rokotussuojaa, vai jääkö se tämän henkilön oman niin kuin ilmoituksen varaa? No siis silloin hänen suostumuksellaan niin se tieto voidaan välittää. Mutta jos hän ei anna suostumusta, niin silloin sitä ei saa välittää sitä tietoa työterveyshuolto tai opiskelijaterveydenhuolto. Ja silloin me ollaan vähän niin kuin pattitilanteessa, että mitä sitten tehdään. Ja se jää viime kädessä sen vastaanottavan opintopaikan tai sen sote-paikan harkittavaksi, että uskaltaako se ottaa tämmöisen opiskelijan sinne. Että sitten vielä minua kiinnostaisi, että kun olemme tämmöisiä kansakunnan rokottaja-ammattiryhmä, niin mikä on terveydenhoitajakunnan tämmöinen rokotuskattavuus, että suhteututtuna sote-ammattilaisilla on yleensä? Me ei valitettavasti tiedetä sitä. Mä toivoisin, että mä voisin näyttää sen tässä näin, mutta että tällä hetkellähän niin iso osa terveydenhoitajista rokotetaan työterveyshuollon piirissä ja sieltä tiedot ei vielä riittävän kattavasti välity avohilmoon ja sitä kautta valtakunnalliseen rokotusrekisteriin, että tässä meillä on vielä petrattavaa, että me voitaisiin niin kuin tätä kattavuutta ja sitä kautta myöskin vaikuttavuutta tutkia työikäisillä ihmisillä, että meillä on aika hyvä ymmärrys pikkulapsista ja lapsista ja sitten taas ikäihmisistä, koska ne rokotukset tehdään julkisektorilla, josta tiedot välittyy, mutta että just yksityissektorilta niin tiedot välittyy toistaiseksi epätyydyttävästi, jolloin että antaisi sen tiedon ulos, niin se todennäköisesti olisi aliarvio. No, oikeastaan tuohon kommenttina tuohon Leilan kysymykseen, että meillä on ollut sellainen mututuntuma, että terveydenhoitajien rokotuskattavuus on hyvä, joo, verrattuna muihin terveydenhuoltoalan ammattiryhmiin. Ja tämä, joo, varmaan niin kuin juontaa osin myös siitä, että me ollaan itse rokotusalan ammattilaisia ja perustellaan väestölle sitä, että miksi rokotuskattavuus on tärkeää, miksi rokottaminen on tärkeää. Ja toivottavasti näin on ja siihen me varmaan kannustetaan. Kyllä se oma esimerkki on tärkeä, että jos sulta kysytään, että oletko ottanut influenssarokotteen ja sanoit, että en halua kertoa sulle, niin kyllähän se on aikamoinen viesti, että toivoisin, että voisi sanoa, että kyllä, olen ottanut influenssarokotteen ja laittaa tarran tähän näin. Ja sitten käytännössä sen rokotustyötä tehneenä pitkään, niin toi kirjaaminen, mihin säkin vähän viittasit, niin se on erinomaisen tärkeää ihan nyt sivumennen sanoen. Eli siitä täytyisi niinku paikallisesti olla hyvin selkeä ohjeistus, miten ne kirjataan, jotta ne välittyisi myös teidän rokotusrekistereihin ja jotta sieltä tulisi sitä oikeaa tietoa. Kyllä. Että koska siellä voi olla niin pieniä niinku nyansseja niissä kirjaamisissa, joka estää sen, että se ei tule välitykään teille.
oikein. Näin on, ja itse asiassa sieltä meidän sivultoltahan löytyy ihan videopätkä, 6 minuutin video siitä, että miten rokotukset kirjataan. Et jos te ette ole sitä vielä kattonut, niin käykää katsomassa, koska siinä ihan käydään askeltain läpi, että mitkä tiedot siellä pitää olla, ja sitä ei saa tehdä esikatselutilassa, koska silloin se ei välity eteenpäin. Ja jokaisella palvelutarjoajalla, joka sen potilasjärjestelmän on laatinut, niin heillä on omat ohjeensa siitä, että miten se kirjaaminen rakenteisesti pitää tehdä, jotta se välittyy valtakunnalliseen rokotusrekisteriin, että siinä pitää olla tosi tarkka. Ja se on tietysti haaste silloin, jos tätä rokottamista ulkoistetaan kolmannelle osapuolelle tai sitten sitä tehdään tiloissa, missä ei ole potilasjärjestelmiä. On hyviä kampiksia jossain urheilusaleissa näissä ostoskeskuksissa, ja miten sitten sieltä se tieto välittyy, niin se on aikamoinen haaste. Siitä olikin täällä yksi kysymys mulla vielä, että onko se kunta vastuullinen nimenomaan myös siitä rokotusosaamisesta, mitä rokotetaan jossakin muualla. Eli jos kunta ulkoistaa sen rokottamisen johonkin muuhun toimipisteeseen, vaikka vanhustenhuoltolaitokseen, niin onko se kunta viime kädessä vastuullinen siellä on rokotusosaaja? Kyllä. Siis se riippuu siitä sopimuksesta, mikä on tehty. Että jos on yksityinen toimija, niin siellä tietysti sen linjan mukaisesti sen yksityisen toimijan lääkäri vastaa siitä, mitä siellä tehdään. Mutta se, että tiedot siirtyy tai että ne rokotteet annetaan sitten sille, joka on oikeutettu saamaan kansallisen rokotusohjelman rokotteita, niin siitä sit kunta viime kädessä vastaa. Ja taas tullaan kysymykseen valvonnasta, kuka valvoo ketäkin, että ne todella indikaatio täyttyy ja että rokotuksen kirjaamiset täyttyy. No oikeastaan tähän liittyen onkin nyt, kun tämä influenssarokotuskausi tässä lähestyy ja totta kai, että mitä lähemmäs se rokotuksen antaminen tuodaan työntekijöitä, niin lisää tietysti sen rokotusten ottamista. Ja tiedetään, että jonkun verran vaikka sairaalan osastoilla saattaa hoitaa toisiansa pisteillä. Mitä mieltä THL tästä asiasta on? No siis THL:n suositus on se, että potilasturvallisuuden tai työturvallisuuden vuoksi annetut rokotteet, niin se on osa työterveyshuoltoa ja että se työterveyshuolto vastaa siitä ja vastaa myöskin siitä kirjaamisesta ja vastaa myöskin niiden tietojen oikeasta säilytyksestä, koska sitten taas niin kuin yksilön suoja vaatii sitä, että niitä tietoja ei ole levitettävissä tuolla ympäriinsä. Sitten täällä on tullut lisää kysymyksiä. Voiko hoitaja ottaa DTAP-rokotteen, jos edellisestä DT-rokotteesta on vain vuosi? Ja kyllä voi, mutta että tietysti sitten siinä on se riski, että jos vasta-aineet on kauhean korkealla jo lähtee päätään, niin sitten siinä tulee enemmän paikallista reaktiota, joka tosin on ohimenevä. Se on epämiellyttävä, mutta se on ohimenevä ja hoidettavissa näillä tulehduskipulääkkeillä. No sitten täällä on vähän, ei ihan päivän aiheesta, mutta kysymys kuitenkin, että onko hinkuiskerokote tulossa raskaana oleville rokotusohjelmaan. Jos raskaana oleva haluaa ottaa rokotteen, missä raskauden vaiheessa se on hyvä ottaa? Ja tämä on kysymys, jota tässä hinkuisken torjunnan strategiassa Jussi Mertsola ja kumppanit on miettineet, että yksi mahdollisuus, jos meillä nyt hinkuiskä paljon lisääntyisi, niin olisi, että sitä voitaisiin antaa raskaana oleville. Ja näinhän esimerkiksi Isossa-Britanniassa ja Yhdysvalloissa on tehty näiden viimeisten vuosien aikana, koska siellä on täysin niin kuin levähtänyt käsiin hinkuiskä ja nimenomaan pienten lasten hinkuiskä, että se on mahdollista. Ja silloin tietysti se rokottaminen on hyvä ajoittaa sillä tavalla, että siinä on riittävän pitkä aika sitten siihen suojan muodostumiseen äidissä, että yleensä se on toisessa tai kolmanneksessa. Kun se rokottaminen tapahtuu, mutta se riippuu tietysti missä epidemian tilanteessa ollaan, että ollaan annettu rokotetta myöskin ensimmäisessä kolmanneksessa, koska äidin infektion sairastuminen raskauden aikana, sehän on sikiölle riski kaiken kaikkiaan. Katsotaan, sitten oli vielä jotain muita kysymyksiä täällä. Kommentti, on Niina saanut kommentin. AMK-opiskelijat eivät käy kaikki suinkaan terveystarkastuksissa, ja sehän on heille vapaaehtoista, ja tämä oli se, mitä Aija, sä tuossa sanoitkin jo. Ja katsotaan sitten.
mitä tarkoittaa rajoituksin sopiva rokotussuoja, lause tuossa todistuksen mallipohjassa. Siis tämä tarkoittaa sitä, että ei voida sanoa, että kaikkiin näihin tauteihin, mitä on lueteltu, niin olisi taudin antamaa tai rokotussuojaa. Ja silloin rajoituksin sopiva niin tarkoittaa esimerkiksi sitä, että ei esimerkiksi voisi mennä sitten niitä imeväisiä hoitamaan. Mutta että miten paljon tätä avataan sitten kussakin pisteessä, niin tämä on se delikaatti asia, jotta sitten kaikki ne lain pykälät tulisi täytettyä. Ja varmaan meidän pitää tätä sitten harjoitella, että miten nämä prosessit menee. Katsotaan, onko vielä tullut. Nyt mulle ei ole tämmöistä dialogipuhelinta, että voisin Niinalta kysyä sieltä, missä olet, Niina, että vieläkö on tullut jotain, mihin pitäisi ottaa kantaa. Mä en ainakaan löydä tästä omasta sähköpostistani. Onko teille tullut puhelimiin? Puhelimiin ei, mutta yksi kysymys täällä oli vielä tuosta puolustusvoimissa TPE-rokottamisesta. Sanoit, että riskiryhmille. Joo. Niin mikä, täällä kysytään, että mikä katsotaan riskiryhmäksi, eli ketkä sen puolustusvoimissa saa? Puolustusvoimat on itse yhdessä meidän epidemiologien kanssa niin määritelleet, mitkä on ne paikkakunnat, missä on niin sanotusti tämmöisiä kuumia spotteja, että missä taudin ilmaantuvuus on kohonnut ja missä työtehtävät on sitten sellaisia, että siellä möyritään maassa siinä määrin, että se suojaus on tarpeellinen. Ei kaikille, koska kaikki ei tee sitä palveluansa tämmöisissä pisteissä, mutta että sen sitten puolustusvoimat ohjeistaa erikseen. Muita kysymyksiä, tuleeko nyt mieleen Leilalle tai Aijalle, tai katsotaan, onko täällä Niina lähettää meille viestiä, että ei lisää kysymyksiä, ei enempää kysymyksiä. Kiitos paljon THL-liiton edustajille, joilla oli terävän kiperiä kysymyksiä ja kommentteja ja hyviä pointteja, että tämä toivottavasti nyt sitten vastasi ainakin näihin akuuteimpiin kysymyksiin, mutta kuten näemme, me ollaan kaikki prosessin sisällä. Onneksi meillä on aikaa miettiä, miten tämä tartuntatautilaki laitetaan käytäntöön. Ja eilen olin vastaavanlaisessa Tehyn järjestämässä tilaisuudessa ja siellä Anni Virolainen Julkunen niin sanoi, että tämä on kaikki prosessia, että olkaamme ymmärtäväisiä toinen toisiamme kohtaan, ja jos nähdään sellaisia seikkoja, jotka vaatii sitten muutoksia, että joko lakitekstiin tai asetukseen, niin ehdottakaamme sitten niitä muutoksia, että tämä ei ole niin sanotusti Jumalan sanaa vielä, vaan että meidän pitää pyrkiä sitä kohti parempaan tämän potilasturvallisuuden ja sitten työturvallisuuden nimissä. Joo, ja niin kuin Leila tuossa alussa sanoikin, niin me yritetään myös kantaa tässä nyt kortemme kekoon, eli terveydenhoitajapäivillä nämä asiat nousee vielä uudelleen esiin THL:n kanssa yhteistyössä. Eli silloin palataan, kun tämä 1.3. astuu voimaan, tämä pykälä 48, niin se on just silloin ajankohtainen. Mutta terveydenhoitajapäivät on siis helmikuussa. No, helmikuussa, että silloin tavallaan ollaan aika niin kuin monen asian pakko olla aika niin. Niin, että mä arvelen, että tässä varmaan niin kuin pitäis työstää asioita jo paljon ennen sitä, jotta siellä sitten niin kuin tavallaan valmiin olisi se kakku jo kuorutettu, että meillä olisi järkevät käytännöt jo niin kuin mietitty ihan valmiiksi, että miten tämä menee. Kyllä monia asioita täytyy vielä varmasti niin kuin ruveta käytännössä miettimään, että mitä esimerkiksi opiskelijaterveydenhoidossa olevan terveydenhoitajan työssä tarkoittaa, mitä se tarkoittaa kentällä siellä, minne harjoittelun opiskelijat tulevat, että kuka siellä tekee, mitä tekee ja että kaikki nämä eri lakien vaatimukset sitten toteutuu, niin ei helpponakin, mutta tärkeän asian puolesta. Joo, kyllä. Ja ei pykälien vuoksi, vaan potilasturvallisuuden nimenomaan. Ja oman ammattiturvallisuuden vuoksi. Eli arvelen, että tässä oli nyt sitten tämä sessio tällä kertaa, ja kiitämme, että olette jaksaneet olla
aktiivisia, lähettäneet meille kysymyksiä ja jaksaneet kuunnella läpi näiden hyvinkin raskaiden lakipykäläviidakoiden, mutta että tämä on meidän hallittava ja tämä on meidän laitettava käytäntöön. Kiitos. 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 Kiitos.